Ja nyt ollaan sitten vähän oudompien asioiden äärellä. Tässä Sebastian. Ja tässä Tomi. Ja tämän videon aihe löytyy itse asiassa Kirpputorilta, voisi sanoa. Nimittäin mä kävin tuolla Kontissa pyörähtämässä tuolla Helsingissä ja sieltä löytyi Tapani Koivula UFOjen kosminen viesti. Ja Tapani Koivulan kirjaahan mulla tuolla hyllyssä on ennenkin ja kyllähän mä nyt on semmonen otukka, että jos mä näen jonkun tämän tyylisen kirjan ja se ei nyt ole tuhottoman kallis, niin kyllä mä nyt yleensä ostan mukaan. Ihan vaan nähdäkseni, että onko siinä jotakin uutta tai ihan senkin takia, ettei ne kirjat vaan mene jollekin hukkaan, vaan että niitä on sitten, kun joku haluaa. Ja aina välillä onkin ollut tyyppi, joka haluaa lainailla kirjoja ja justiin näitä tämmöisiä UFO-aiheisia kirjoja. Ja näitähän yhteen väliin kirjoitettiin aika paljonkin. Mutta mä aloin tätä kirjaa selailemaan. Ja sitten mulla osui niin silmään, että tässä oli paljon näitä kuvia, mitä on ennenkin nähty. Niin tuli kuva, missä lukee, että Meyerin ottama kuva Semjasesta, Seulasten kaunottaresta. Ja sitten mitä ihmettä. Ja sitten mä aloin katsella, että kuka tämä Meyer, mulla oli mennyt ihan ohi tämmöinen Meyer-niminen henkilö. Niin mä aloin täältä kirjasta lueskelemaan, että kuka hän mahtaa olla. Ja todellakin niin tässä väitettiin, että tämä Semjanen, niin kuin tässä sanottiin, niin on avaruuden asukas ja tämä kuva on hänestä. Ja mä kerroin sitten sulle tämän kanssa ja sä aloit kans tutustumaan aiheeseen. Ja eikö ollut näin, että uskottiin, että on todellakin, ja oliko niitä avaruusaluksessa otettu kuvaa? Kyllä. Billy Meyer kertomuksensa mukaan oli vuonna 1975 päässyt avaruusaluksen kyytiin ja sillä matkustanut toiseen universumiin asti. Ja siellä aluksen kyydissä ollessa hän oli ottanut 3 valokuvaa näistä avaruusolennoista. Näissä Billy Meyerin ottamissa kuvissa esiintyy hänen mukaansa avaruuden olennot Asket ja Nera Seulasten tähdistöstä. Kertomuksessa mukaan Meyer vietti kokonaiset 5 päivää tällä avaruusaluksella. Ja eikö ollut niin, että tuossa Koivulan kirjassa niin tämä nimi oli jostain syystä suomennettu. Se oli, mikähän se olikaan? Katsopa, se kirjamerkki ehkä tipahti sieltä, mutta musta tuntuu, että jostain syystä oli suomennettu, mutta ennen oli tapana, että kaikki biisitkin suomennettiin, niin sitten tehtiin suomi-versiot, niin ehkä nimetkin on sitten päätetty suomentaa. Meyerin ottama kuva Semjasesta, Seulasten kaunottaresta. Semjasesta. Joo, ja tosiaan kun mä tätä kirjailua katselen ja tuossa kun mä tähän on hyvän aikaa, että miksei tästä ole puhuttu enempää, että onko todella näin hyviä valokuvia olemassa ihan oikeasti avaruuden asukkaista. Ja mä niin sitten tietenkin Googlesta nykypäivän ihmisenä aloin vilkaisemaan, että no eikö tästä puhuta enempää. Niin melko pian löytyi sitten jo niin selitys, mikä oli ilmeisesti tullut jo aika lailla siinä aikana, kun nuo kuvat oli julkaistu. Eli väitettiin, että oli viihdeohjelma, joka oli tullut televisiosta siihen aikaan. Ja tässä viihdeohjelmassa oli taustalaulajat. Ja sanottiin, että nämä ei suinkaan ollut avaruuden asukkaista otettuja valokuvia, vaan tämä herra Meyer on ottanut television ruudusta valokuvan. Ja nyt katsoppa sieltä se, missä näkyy se taustakin vähän, sehän on kaksi avaruuden asukasta, niin niissä on todellakin, niin on aika paljon samaa, että jos sä katselet tuonne taakse, niin tuo tolppa näkyy, tämän laulajan olkapääkin mun mielestä näkyy. Ja sitten tuli jo semmoinen olo, että no niin, että siinähän se oli, tässäkö tämä oli, tämä asia ratkaistu. Mutta löytyikin yllättävän paljonkin ja yllättävän vahvaa semmoista väitettä edelleen tänä päivänäkin, että tässä ei olekaan kyse siitä, että hän olisi ottanut television ruudusta kuvan, vaan ihmisiä, jotka todellakin väittää edelleen, että nämä kuvat onkin aitoja. Mitä juttuja sä löysit, kun sä tutustuit tuohon? Nämä, jotka puolustaa Meyerin väitteitä näistä kuvista,
vertasi siihen, että tämä henkilö Mayerin kuvissa sekä sitten tämä ohjelman laulaja, että vaikka he muistuttavat kyllä kovasti toisiaan, niin näissä kuitenkin on eroja, kuten tällä avaruuden asukkaalla on kapeampi leuka, symmetrisemmät kasvot, ja samoin oli yritetty etsiä tästä ohjelmasta tätä tarkallista freimiä, mistä Mayer olisi ottanut television kautta kuvan, mutta näitä kuvia puolustavat sanoa, että mikään freimi tästä ohjelmasta ei kuitenkaan täysin näytä samalta, mitä nämä kuvat. Ja samoin on puolustettu sitä, että putkitelevisiota kuvatessa näissä kuvissa pitäisi näkyä jonkinlaisia näitä valopisteitä televisiosta. Ja silti tuntui vähän hassulta, kun katsoo tätä kuvaa, tätä asettelua ja jopa näitä lavasteita täällä studiossa, että kaikki löytyy sitä kuvasta myös, mutta aika vahvasti ollaan sitä mieltä jossain päin, että nämä on, ja mä luulen, että ne ei liity pelkästään näihin avaruusolioihin kuviin tai avaruuden asukkaiden kuviin, mä en tiedä, oliko ne olioita, kun he on hyvin kauniin näköisiä siellä, mutta myös näihin muihin kuviin, mitä Mayer on ottanut, eli häntä kutsuttiin itse asiassa tässä Tapani Koivulan kirjassa Uuden ajan Adamskiksi. Ja George Adamski oli Amerikan puolalainen kaveri, tiedemies sanotaan tuossa kirjassa, ja hänhän niin tuli tunnetuksi aikanaan siitä, että hänen UFO-kuvat oli liian selviä, eli hän oli ottanut lentävistä lautasista kuvia, mitkä oli niin hyviä, että kukaan ei voinut uskoa niitä todeksi. Ja Mayer sitten sai myöhemmin samanlaisia syytöksiä osakseen, ja tässä nyt onkin, no siinä on yksi kuva, missä on tuo lentävä lautanen auton päällä. Ja kyllähän se voisi sanoa, että tämän päivän ihmisen silmissä tämä näyttää aika lailla liian hyvältä ollakseen niin oikea. Ja semmoinen jännä yksityiskohta oli, että kuinka hän on saanut näin hyviä kuvia, niin se selitys oli se, että hän on saanut telepaattisesti aina viestejä avaruuden asukkailta, että milloin hän on tulossa ja myös luvan ottaa näitä kuvia. Et sen takia se ei ole mikään kaukanaan lentävä pieni kiekko, vaan se on ihan tuossa laskeutunut valokuvattavaksi. Ei siellä tai kukaan ikkunasta vilkottaa kameralle, mutta se on niin sovittu, että heistä saa ottaa kuvia. Ja toinen Mayerin ottama kuva on tässä. Ja jos tätä kuvaa katsoo oikein tarkasti, niin voi huomata siinä jotakin yllättävän tuttua. Tätä Mayerin kuvaa käytettiin X-Files-sarjassa tänä julisteena, mikä oli Fox Mulderin työhuoneessa. Se on kyllä aika hieno kunniaosoitus tuolle valokuvalle, että sen on nähnyt kyllä ympäri maailmaa niin suuri määrä ihmisiä ja se jatkaa elämänsä tuo kuva julisteiden muodossa. Mutta mä luulen, että Mayer on semmoinen henkilö, että varmaan siitä löytyy muutakin paljon mielenkiintoista ja myös se, että yhä tänä päivänä on tämmöinen väkijoukko, tämmöinen jonkunnäköinen, en tiedä onko lahko vähän ilkeästi sanottu, lahkossa on vähän ehkä semmoinen negatiivinen lataus, mutta tämmöinen ihmisjoukko, joka pitää joukko seuraajia, jotka pitää tätä Mayeria ikään kuin tämmöisenä henkisenä opettajana ja he kokoontuu siellä Sveitsissä, tällä porukalla oli joku nimikin, niin he kokoontuu siellä ja he kuuntelee, tai he ilmeisesti Mayer ei ole itsessään mukana, mutta he lukee Mayerin kirjoituksia ja pitää näitä hänen opetuksia tärkeinä, mutta he myös uskoo siihen, että Mayer on käynyt avaruudessa ja ollut yhteydessä avaruuden asukkaisiin ja tuonut heiltä niitä viestejä tänne. Eli voisi sanoa ehkä tämmöisenä yhteenvetona, että voi olla joku tommoinen asia, mikä todistaa hyvin selvästi, mun mielestä on aika selvästi todistettu, että tässä ei välttämättä ole kyse siitä, että on otettu avaruusaluksessa valokuvaa, mutta silti on kuitenkin aika paljon ihmisiä, jotka kiistää semmoisen todisteen. Ja on vaikea sanoa. Ja oliko myös jotain väitettä, että näitä asioita olisi peukaloitu, että tahalleen olisi pilattu tämä Mayerin maine? Oli kyllä. Tästä todellakin ne, jotka puolustaa näitä kuvia aidoiksi, niin sieltä löytyy puhetta, että esimerkiksi se, että Mayer itse ei olisi teettänyt näitä kuvia filmiltä, vaan se oli joku muu ja tämä joku muu olisi peukaloinut näitä kuvia. Mutta taas siitä ei tiedetä, että miten siinä on käynyt. Ja niin varmasti, että jos tosi vahvasti johonkin uskoo, niin löytää kyllä todisteita sen puolesta, niin puolestaan kuin vastaankin. Toi peukalointiväite, niin siitä hyvin herkästi tulee mieleen semmoinen niin salaliittoteoriat, että nyt tässä on jotain tehty väärin, mutta toisaalta
toisaalta en tiedä, että voiko kuvitella, että olisikin olemassa myös semmoisia voimia tai tahoja, jotka ei missään nimessä halunnut, varsinkaan tuohon aikaan, että mitä asioita tulee esille. Niin siinä mielessä ajatellen, että joku olisi peukaloinut, niin ei se nyt ihan niin hullulta kuulostakaan. Ei. Mutta en mä tiedä, mä luulisin, että lopputulema nyt tästä lyhyestä pohdinnasta on se, että me ei nyt varmaan varmuudella voida sanoa, että onko tämä Meyer, onko hän huijari, onko hän kenties tahattomasti huijannut vai onko hän todellakin nähnyt asioita, onko hän todellakin ottanut kuvia, jotka on niin, mä luulisin, että tämä nyt on paltava kansio, että tämä on taas niitä vähän oudompia asioita. Miten tämä niin aloitetaan? Esittäydytäänkö me vai? Voidaan me esittäytyä. Mä varmaan Sebastian, kun sitähän mä nyt aina. Mä olen... Saanko mä outoa päivää? Tai outoa iltaa? Good evening. Tervehdys kaikille, Sebastian täällä. Ja Voiko sen sanoa jotenkin virallisemmin? niin, mä mietin, että mitä mä jatkan tuosta. Sebastian täällä ja Tomi tuolla. Sanoiko tuossa on mun peli?